hyvä kokousväki siellä kotona etäpäässä, että täällä. Ja hyvät liittokokouksen kutsuvieraat. Tämä on oikeastaan aika hieno tilaisuus tästä koronasta huolimatta. Ja mä voisin ajatella, että millaisten vuosi sukelilaisilla on oikeastaan ollut koronan kanssa. Korona kieltämättä siivitti koko tätä vuotta ja siivittää edelleen. Silloin TES-neuvotteluissa me teemme siis todella isonkin päätöksen, että me pyydämme, emme suinkaan kunnilta, jotka todellakin ovat kovassakin rahapaineessa, vaan valtiovallalta apua koronakorvauksiin. Se ei tuottanut silloin tulosta. Ilmoitettiin kaikille keskeisille ministereille, että superina me ei myöskään voida unohtaa sitä, koska kuten tiedätte, niin tämä on meidän jäsenille ihan normaali arkipäivää, että on maskit naamalla, visiirit, hanskat, essut, kaikki muut. Korona ei ole siis jättänyt meitä vielä. Ja sen takia juuri nyt, kun maan hallitus on budjettiriihessä, vaikka Suomen talous on todella kriittisissä olosuhteissa, niin me silti uudistettiin maan hallitukselle se pyyntö. Yhdessä sisarjärjestö TEHYn kanssa. Jos me ajatellaan, että superilaisia on noin 90 000, niistä 70 000 tekee työkseen hyvinvointipalveluja suomalaisille ihmisille, koko Suomen kansalle, joka puolella. Jos me mietittäisiin, että tätä työntekijälaumaa ei olisi, niin Suomen hyvinvointivaltio ei olisi näin hyvissä kantimissa. Niin osaavissa käsissä, niin oman ammatti-identiteetin omaavina. Vähän siten, miten mä aina sanon, että superilaisilla on niin kova ammattitaito, mutta lämpöinen sydän. Ja miksei se olisi? Koska meidän tehtävämme on hoitaa ihmistä. Mutta oikein hyvää liiton kokouspäiviä teille osallistujille. Ja tulette huomaamaan senkin, että täällä on paljon uusia. Että kuin ihastuttavia te kaikki olette. Mutta mun puolesta nyt niin todella hyviä liittokokouspäiviä ja jatketaan sitten kokouksella. Kiitos. Arvoisa SuPerin puheenjohtaja, hyvät liittokokousedustajat. Minulla on jälleen kerran, tuossa laskesin neljännen kerran muodostin, minulla olisi tehtävä tuoda SuPerin liittokokoukselle KT-kuntatyönantajien terveys. Kuten tässä SuPerin puheenjohtaja sillä Paavola vähän viittasikin, niin SuPerin liittokokous ajoittuu yhteisen toimintaympäristön kannalta merkittävän ajankohtaan. Maan hallitus on parhaillaan koolla päättämässä valtion ensi vuoden talousarviosta. Budjettiriihi käydään poikkeuksen haastavassa tilanteessa. Koronakriisi on heikentänyt Suomen talouden, kuntatalouden tilanne tietysti ja työttömyys on lisääntynyt. Arvoisa SuPerin puheenjohtaja, hyvä ystävä Silja, hyvät liittokokousedustajat, kutsuvieraat, hyvät superilaiset. Kiitos kutsusta tuoda keskusjärjestön terveys liittokokoukseenne, joka siirtyi alkukesästä tänne syksyyn. Kesällä meillä kaikilla oli varmasti ajatus, että voisimme kohdata tänään kasvokkain. Tapaamme nyt osittain etäyhteyksien avulla, eikä kukaan vielä tänään pysty varmuudella arvioimaan, saati tietämään, milloin voimme taas oikeasti tavata. Vaikka korona pitää otteessaan hyvääkin kuuluu, Suomessa tautiluvut ovat maltilliset muihin maihin verrattuna. Kevään synkistä ennusteista on kuljettu kohti myönteisempiä näkymiä, ja meillä Suomessa on kaikki mahdollisuudet pitää korona kurissa.
Mitä paremmin tässä onnistumme, sitä parempi terveyden, talouden ja työllisyyden näkökulma.